siis runkona tämmönen alumiiniputki. Tähän touhuun käy alumiini, messinki tai kupariputki. Tää on jostakin 15 ja 30 sentin väliltä. Ja tää halkaisija on vähän vaille 3 senttiä. Eka, niin noin puolet tästä putkesta vasaroidaan tälleen litteeksi. Tätä ei vielä tässä vaiheessa ihan lyttyy vasaroida, että tuo runkolanka mahtuu tästä läpi. Tää runkolanka on siis pilkin runkoa pitempi metallilanka, mihin taitetaan sellaiset lenkit, mihin ne koukut tulee. Eli se voi esimerkiksi näin rautanaulan ympärille taittaa. Tossa on niinku valmis pää. Nyt kun molemmat päät on valmiita, niin katkaistaan ylimääräinen häntä pois. Sitä häntää ei kannata liian lyhyeksi jättää, tommonen pitempi häntä on hyvä. No niin, nyt vasaroijan kokonaan liittanaksi tuo pää. Tältä tää nyt näyttää. Pannahan ahjot tulille. Tässä purkissa meillä on lyijyä, mikä meidän pitäisi sulattaa nestemäiseksi. Ja kaataa tän pilkin tänne aukinaiseen päähän niinku painoksi. Laitetaan pilkki ruumipenkkiin. Se lyijy on ihan täysin sulanut. Tuo lyijy, mikä meillä oli, niin se ei ihan riittänyt, niin pitää sulattaa vähän lisää. Tää menee ihan tuhkaksi tää meidän sulatusasti. No niin, tässä on nyt meidän uusi sulatusastia. Toi valaaminen vaatii enemmän työtä kuin mitä me alun perin luultiin, mutta se nyt on täynnä lyijyä. Siinä päällä on vähän tinaa, kun lyijy loppu kesken. Tältä tää nyt näyttää. Ei mikään kovin kaunis, mutta varmaan tehokas. Nyt maala tätä uisti. Alussa pannaan tämmönen kuparivärinen pohjaväri. Laitetaan vähän keltaisia laiskia tähän. Antaa ton kuivua tuossa yö yli, niin tullaan sitten huomenna katsomaan, että miten se maali on kuivunut ja jatketaan tätä projektia. No niin, nyt me pannaan tää koukku tähän. Tää koukku on ehkä vähän rajun kokoinen, mutta tää nyt saa kelevata. Noin. Seuraavaksi me lakataan tää pilkki. Pannaan se tuohon naruun kuivamaan.